Meet sinne ja esität mua. Sanot, että Simo tässä moi. Sori, että mä oon vähän myöhässä. Mä tulin nyt sitä paskanyttötoukkaa moikkaamat. Mä oon ollut Afrikassa jossain Jeesus-hommissa. Siis mitä? Moi. Sori, että kesti. Miten mä saan ne farkut ja kengät? Mennään huomenna kimpas kauppaan. Saat oikeet koko. Onko sulla sitä kortsua? En mä käytä. Minä soitin Mäkisille. Ne ovat mökillä. Se oli varmaan joku toinen naapuri. Valehtelit, paska. Nyt tehdäänkin niin, että minä maksan sinulle näistä kyllä 50 kaikista, mutta saat teettää uuden vedoksen jostain toisesta mökistä. Mitäs tuolla komerossa on? Odota! Moi. Mä kuulin, että täällä saatettais kaivata uusia kokemuksia. Ja ehkä pientä helpotusta arkeen. Toivottavasti teillä ei ole karvoja missään. Ei saatana, mä inhoon karvasia naisia. Tuu käymään taikkubaarissa. Dillingerissä. Tietysti siellä. Mitäs hinttarit? Kyllä on paskaa tekoa nää teidän alkaa. Ei panda, ota koppi. No? Me halutaan Aimon sydän takas. Ai. Se ei käy päinsä kuule lainkaan. Mut sulla olisi tuolla hyllyt täynnä tissejä ja perseitä. Me halutaan vaan se sydän. Jos Aimon kaikki velat olisi hoidettu, niin sit vois ehkä harkita. Mähän sanoin, että tämä ei onnistu. No mitä sä haluut siitä? Mitä mä haluan? 10 tonnia, 20 tonnia, 50 tonnia. Ei, kiva, 500 tonnia, 10 miljoonaa. Sä oot jotain ihan hirveetä. Mähän on vielä ihan kiva. Jumalauta. Välillä saa kyllä hävetä oman ammattikuntansa puolesta. Käyttääkö pornotähti sokeria? Onko sulla kermaa? Olisiko sulla? Mä oon kyllä huomannut sut. Sä oot käynyt siellä joka maanantai. Tuo siinä viereisellä kassalla. Ja jos mä oon ihan rehellinen, niin tää on se tilanne, mistä mä oon aina haaveillut. Mitä sä sanoit äsken? Ei mitään. Okei, mäkin oon miettinyt siis
aika paljon nyt, että pitäisikö suuntautua enemmän leffaan vai teatteriin vai ehkä ulkomaille. Mistä sen tietää? Mähän puhun siis 3 kieltä sujuvasti ja pystyn näytellä 5 kielellä. Ja niin kuin ehkä näet, niin alkaa tää suomi käydä pikkuhiljaa vähän ahtaaksi tässä, niin kuin huomaat. Sä varmaan maksat laskun.